Aurinko paistaa. Lähdään käymään ostaa vähän smirkkuu. 31 pinnaa akkua. Voi paska. Morjesta, Rocketman. Ai niin, se reike. Mä en tiedä, näkyykö se. Tuolla näyttekö, kun on tommonen reike maalissa. Tuolla. Saumassa. Takakontti. Vittumainen paikka. Mitä Pallokarvanen pisti lisää aikaa mittariin? Kiitos, Pallokarvanen, paljon 5 supista. Iso kiitos. Mut joo. Tällain vehkeessähän tää on. Ei tässä paljon mitään. Perus golfi. Kutoskoppa. Paska, mikä paska. Jätetään kaljaboksi vielä tonne peräkonttiin ja lähdetään käymään puodissa. Tulilappari-leima, hienosti. Ei ollut mitään sanottavaa muuta kuin, että kuskin puolen sumuvalossa, tai sumuvalon lasi on halki. Se täytyy vaihtaa. Mutta se nyt oli tiedossa jo aikaisemminkin. Seuraavaksi sitten vuoden päästä uusi leima nyt, kun tai 2 vuoden leimausväli meni umpeen. Mä muuten unohdin ihan täysin tää mun lettihomma jo tässä hetkeksi. Niin mä mietin dyydeli, että on vaihtas molemmat samaan aikaan, mutta kun ne maksaa 45 euroa kappale. Kun se toinenkin on aika rumassa kunnossa. Ne voi saada halvemmallakin vielä. Maalausten tilanne. En mä oo sitä maalannut, sitä taulua nyt enempää. No oot vissiin kiusa, joo. Ei oo musta. No kiillotusvehkeisiin menee bottis saman verran rahaa, tai ellei enemmän kuin uuteen umpioon, niin se nyt on sit niinku ihan vitu sama. Ne on lasia aika muovia, niin mä en tiedä sitten, ei sitä varmaan pysty kiillottaa muutenkaan. Muoviumpiot pystyy kiillottaa, mä oon jopa harkinnut sitä, mutta en oo uskaltanut. No niin, nyt on koetoksen aika. Miten me tultiin tänne hakemaan? Paris Mirnöshöfeni.